Taas ollaan lammella. Nyt kalastetaan näillä puolukoilla. Tuo on puolukka koukussa. Isketäänpä se tonne järveen. Tuosta. Eikö nappaa? Kato, siellä nyt käy joku. Nyt onkin. Ei ollutkaan. Tuossa kelluu mustikka, kun kokeilin mustikallakin. Siinä kävi kokeilemassa. Näköjään se nyt kelluu tässä kohon vieressä. Tuolla vilahti kylki siellä takana. Näkyyköhän videossa? Jahtaisiko se mitään? No mikään, kun ei ota. Äsken oli ihan hullu, se otti simpukkaankin. Sitä mä en kerännyt kuvaa. Mitäköhän sitä satuulista? Jonkunlaista haastetta voitte laittaa keheen. Tulee 10 tilaajaa, 20 tilaajaa. Molemmille tulee haaste. Kato kohta. Ja varmaan tähän videoon tulee vielä toi veden alla kuvaaminen täällä. Ehkä. Tai sitten tulee erillisenä videona. Katso nyt miten tää editointi nyt. Taka kone oikeastaan antaa myötä. Miten se tää jalkaan tärisee niin saakelisti? Mikä siinä on? Mihin? Perkele kun matojakaan ei löydä ollenkaan. Vaikea saada videolle kalaa. Pitää mennä. Matoja etsiä. Saadaan kalakin videolle. Tuo. Tämmönen tää lampi. Ei oo iso. On tekeillä pieni kuvakollaasi. Video perään tulossa. Tulossa. Tän kesän isoimmista kaloista ja parhaimmista saalista. Ja semmoista. Niin, silloin oltiin. Tässä nyt vois kertoa siitä meidän kalareissusta. Oltiin tuolla Kuokkalan koskella. Kalassa kaverin kanssa. Siitä tuli se. Nyt oli kiinni. Toutaimen väsytysvideo, mutta ei siinä nyt oikein kerrottu, että missä ollaan ja mitä tulee. Siinähän kävi nyt niin, että ei tullut kuin 3 toutainta ja mitään, joku 50 ahventa ja kirjolohi katkas siiman, veti kiven taakse. Vähän oli huono reissu. Mikä siellä on, kun ahvenet on ihailija? Nyt ei. Pitää antaa matonille ja kuvata veden. Kohta tulee. Taikka tähän tulee, en tiedä. Mitähän se nyt menee. Mutta. Nyt sitä vielä. Perkele, pysy kiinni.
Ei. Mitäkään? Vieläkin niitä kalastusideoita ja sitä haastetta saa kommentoida. Jos se, kun se 10 tilaajaa tulee. On mulla itelläkin vähän semmoista pientä haasteen tynkää. Mutta jos parempia ideoita tulee, niin ne toteutetaan. Nummekin tuli saakeli. Pitääkö sitä? Mennään matoja kerään. En tiedä miten kuvakko. Ollaan matoja keräilemässä. Täältä jos muutama löytyisi. No kato, siitähän löytyy heti. Matonen. Päästään kalalle. Matonen. Missähän? Sieltä löytyy teippi. No. Meidän kalavarasto on vapaa joka suuntaan. Mä voisin tässä samalla esitellä muutama uitsime. Tämmönen vaatimaton pakki. Sieltä lähtee. Kommentoida saa, jos haluatte uistin testejä ja mistä uistimesta. Ja minaria. Savumuikkua. Sähkösinistä. Kiiltävää. Ahave. Tuolta lähtee harmaa. Firetikeri. Vähän niinku jotain vaappuja. Pintajerkkiä. Tässä on kova peli. No ei se nyt irtoa, mutta savakekääri. Foreplay Minnovi. Jotain lusikkaa. Savakekääri. Oi perkele, kun oli hyttynyt. Savakekääri rialiiliä. Se on lippua ja lusikkaa. Siinä on hyvää lippua. Mepsin 2. Longi. Loton kopio. En tiedä onko kopio edes. Kumminkin. Joo. Mitä se löytyisi? Ikejä on paljon. Pikkusen päälle. Sieltä kun katsoo tänne. Tuosta. KP-peitsiä. Melkein kaikki. Tossa on ollut hyvä väri tällä vuodella. Tommosta. Samaa väriä erilaisena. Erittäin hyvin. No valkoista. Valkoista eri mallisena. Joo. Vähän rikkinäisiä. Ikipäitä. Täällä on isoja, nää on hyviä. Onko noin mitään olisi? Siitä polttaa kiinni ja se on kyllä vähän hajalla tuo.